Tänään puhutaan sotesta. Ollaan täällä ravintola töölärannassa, Meillä on vieraana Sirpa Paatero ja Elina Lepomäki. Mitäs nyt on kesätauolta palattu eduskuntatyöhön ja vielä olisi puoli vuotta reilut seuraaviin vaaleihin. hitänkö saada sotea nyt maaliin? Miltä näyttää? Joo, tällä hetkellä siis eduskuntatyö varsinainen alkaa ensi viikolla tarkennuksena, mutta valiokuntia on kokoontunut ja tulee kokoontumaan tälläkin viikolla päästään käsittelemään näitä kaikkia asioita ja varsin epätodennäköiseltä mun näkökulmasta näyttää, kun katsoo sitä työmäärää, mikä siihen soteen ja maakuntauudistukseen tällä hetkellä liittyy vielä. Se sosiaali- ja terveysvaliokunta, josta niin kuin mukaan se on isosti kiinni, niin musta tuntuu, että se ei ole välttämättä se juttu, vaan siellä palataan takaisin perustuslakivaliokuntaan joka tapauksessa ja siellä on aika paljon muitakin asioita tällä hetkellä, muun muassa tiedustelulait sen takia se käsittely voi olla, että se venyy tästä eikä tiedetä, meneekö se vielä tällaisena läpi. Joo, kyllä siinä himpun verran kiire tulee, että no siinä on kaksi asiaa ensinnäkin tietysti nyt kun nämä vaalit, jos on tarkoitus järjestää ensi keväänä esimerkiksi eurovaalien yhteydessä, niin se edellyttää sitten sitä, että, että lait olisi hyväksytty ikään kuin puoli vuotta aikaisemmin, no tästähän nyt tietenkin on, tai voidaan sinänsä joustaa, jos, jos halutaan, mutta että hankalaksi se menee demokratian periaatteiden mukaisesti. Ja, että se on yksi asia, mutta toinen on tietysti se, että, että kyllähän siihen liittyy vielä semmoisia näkökohtia, jotka pitää huolella käydä läpi. että Erityisesti perustuslakivaliokunnassa varmaan nämä tietosuoja-asiat tulee olemaan iso juttu. Niin, niin tota, vaikka vaalejakin siirreltäisiin, niin tota, se vaalikausi on sitten kuitenkin rajallinen. Öö, joo, te olette molemmat ilmeisen kriittisiä tätä nykyistä mallia kohtaan. Ja voitaisiin alkuun, että mistä me edes puhutaan. Eli siis tässä on nyt tämä sote, sosiaali- ja terveysuudistus ja sitten tämä maakuntauudistus, mitä tavallaan tehdään tässä niinku samanaikaisesti. Et tulisiko teidän mielestä ylipäänsä maakunnilla järjestää tämä sotehallinto vai sitten jollain muulla tavalla? onko tämä nykyinen, nythän on 18 maakuntaa se, mistä puhutaan, niin onko tämä edes ylipäänsä se niinku oikea lähtökohta? Mun mielestä äh, oikeastaan tämä maakuntahallintoajatus tällaisenaan, niin ei ole ihan niin kuin tätä päivää enää. Et mä pelkään sitä, että me hyväksytään uudistus, joka on ikään kuin vanhentunut jo silloin, kun se astuu voimaan. Mm. Että kyllä tämä niin kuin Suomen väestöpohja ja, ja erityisesti alueet tulee muuttumaan ihan valtavasti jo seuraavan kymmenen vuoden aikana. ja Kymmenen vuotta tulee käytännössä olemaan se ikään kuin siirtymäaika nyt sitten niin kuin varsinaisesti tässä, tässä tota soten käyttöönotossa ennen kuin hallintorakenteet ja hallinto vakiintuu ja, ja niin ja näin päin pois, että että et, et, et siellä on pienempiä maakuntia, joiden, joiden kantokykyä epäillään jo nyt. Mutta se ei oikeastaan se asia pelkästään, että kaikin puolin kysyisin sitä, että, että kuinka olennaista näin pienessä maassa yleensäkään on tehdä kolmatta hallintoporrasta että toki niin, niin kyllähän soteakin nyt tuotetaan, järjestetään niin usealla eri tasolla, eikä siinä mitään, mutta mä lähtisin pikemminkin semmoisesta ajattelusta, että annettaisiin niin kuin alueiden ikään kuin, niin kuin organisesta ja, ja niin kuin alueista lähtevästä kehitystarpeesta ja, ja erityistarpeesta lähtien niin, niin, kehittämään niitä myös hallintoratkaisuja sen sijaan, että se töksäytetään ylhäältä käsin. Ja en näkisi pois luettuna sitäkään, että tulevaisuudessa kun teknologia kehittyy olennaisesti, niin meillä on käytännössä Suomessa vain yksi sotealue. Ja se on valtio, joka käytännössä hoitaa, hoitaa kaiken ja sitä kautta niin on, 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 lähipalveluita ja on erikoissairaanhoitoa ja, ja raha potilastakin, mikä siinä mutta meillä tosiaan 5,5 miljoonaa ihmistä, niin hirveän monta erillistä aluetta me ei tulevaisuudessa välttämättä tarvita. Niin, jos miettii erikoissairaanhoitoja ja tuommoisia prosesseja, niin varmaan just se niin kun kustannukset sit järjestää esimerkiksi 18 maakunnassa voi olla semmoinen asia, mitä tulee niin miettiä. Et, et just toi kun sanoit, että koko valtion tasoinen, niin mahdollisesti se pystyisi tuomaan niin kun kustannussäästöä, mitä ehkä kuitenkin tässä haetaan. Et se perimmäinen syy varmaan tai minkä takia sote pitää niinku tehdä, niin on just tämä kustannusten niinku paisuminen tällä nykymallilla. Tähän no. mä haluaisin vaan nopsaa, sori Sirpa, no. mä vaan sen verran, että siis se kustannusten paisuminen nykymallilla, niin tämä on kyllä semmoinen myytti, mikä pitäisi murtaa, mm. koska siis jos me katsotaan Suomen sote-menojen kehitystä, ei pelkästään terveydenhuollon, vaan myös sosiaalipuolen menojen kehitystä. Niin. Toki ne ovat kasvaneet, mutta ne ovat kasvaneet kaikissa länsimaissa, esimerkiksi viimeisen 20 vuoden aikana. Mutta se, mikä on arvosta, on, on se, että et meillä sote-menot, on kehittyneet maltillisemmin kuin muissa OECD-maissa, vaikka meillä on väestö ikääntynyt, nopeammin. Ja tälläkin hetkellä meidän sotemenot on alhaisemmalla tasolla kuin Euroopan maissa, länsimaissa keskimäärin. Eli, eli ihan niin kuin semmoista niin kuin, sellaista akuuttia uudistustarvetta, kun mitä nyt halutaan niin kuin nostattaa, että nyt on ei. pakko tehdä jotain tai tämä homma räjähtää, niin sellaisessa tilanteessa me ei todellakaan olla. Mut toisaalta, jos kustannukset nousee, niin eikö se et vaikka jos muualla nousee en, enemmän, niin kuitenkin tarkoittaa, että niin kun meidänkin tulee niin kun kehittää tätä järjestelmää ja tehdä siis muutoksia, että saadaan, koska tämä väestön ikärakenteen muutos on kuitenkin tosiasia täälläkin, Et vaikka muualla menisi vielä huonommin, niin eikö täälläkin kuitenkin niin kustannuksia on hyvä säästää ja siitähän niin puhutaan koko ajan. No tietenkin. Ja sen takia niin Suomessa on yksi OECD-maiden tehokkaimmista, kustannustehokkaimmista mm. ja hoitolaatuun katsottuna niin paras järjestelmä. Ja aina on parannettavaa. Ja meillä on, sen takia tätä koko sote lähdettiin tekemään, että meillä tarvitsee saada alueellisesti parempaa tasa-arvoa. Ja sitten meillä on terveyserot kasvanut. Nehän oli ne syyt. Ja sen takia se musta pitää tehdä joka tapauksessa. Mutta mä en Mä en vieläkään niinku tiedä, miksi, kun viime kaudella ja aikaisempillakin kausilla on tehty sote ja mietitty, miten tämä saataisiin parannettua, tämä terveyserojen lisääntyminen ja sitten tämä alueellinen niinku eriarvoistuminen. Niin no. yhtäkkiä tästä tuli maakuntahallintouudistus. Meidän piti ymmärtääkseni tehdä sote-uudistusta. Ja siinä kohtaa, kun tässä tuli maakuntahallintouudistus, niin se yhtäkkiä rajautuikin näihin maakuntien määriin ja sinne ruvettiin viemään tätä valtion aluehallintomuutosta mukaan, mitä ei pitänyt alun perin tehdä. Voi olla, että sitäkin tarvitaan, mutta sen ei nyt mitenkään järkeä olla tässä samassa satsissa, koska tässä sotessakin on ihan paljon tekemistä. Sitten näitä versioita, miten sitä voitaisiin tehdä, niin edellisen kauden lopullahan meillä oli ihan suht hyvä yhteisymmärrys siitä, että tämmöinen kuntayhtymämalli, johon sitten oltaisiin voitu sitä demokratiaa lisätä. Nykyiset sairaanhoitopiirit on siis kuntayhtymiä, eli kunnat on keskenään sopinut, että tällä alueella tehdään yhdessä ja kaikki osallistuu siihen. Siinä oli ongelma se, että sillä ei ollut vaaleilla valittuja, suoraan valittuja päättäjiä. No sen olisi voinut hyvin lisätä siihen. Tämä malli on nyt meneillään yli kymmenessä. Mm. Eli 18 maakunnasta yli kymmenessä tämä on joko olemassa tai tätä tehdään. Eli mun mielestä se voisi olla ihan hyvä malli aloittaa tai jatkaa sitä ja miettiä sitten siihen niitä elementtejä. On se sinne rahoituksen puolelle tai sinne demokratiaan. Sitten on ne olemassa näitä muita vaihtoehtoja, joista osa puhuu aluekunta, osa sotekunta nimellä, jossa voidaan tehdä erilaisia kokoonpanoja. Meillähän äsken mainitsit tämän erityisen vaativan tason, niin sehän on nyt jo sovittu, että se on viidellä alueella. Eli ne todella vaativat hoidot, ei niitä tehdä niissä 18. Eikä niitä edes tehdä niissä 12, jollekka on sovittu se laaja päivystys, eli 24-7 kaikki erikoisalat. Ei niitä tehdä edes niissä, vaan ne tehdään viidellä isolla, niin sanotulla nykyisellä erva-alueella, erityisvaativan hoidon alueella. Ja niin pitää ollakin. Ja ne viisi aluetta tulee säilyttää, ja sen lisäksi mm. voidaan miettiä, että onko niitä semmoisia, mihin yhdistetään se erikoissairaanhoito, ne sairaanhoitopiirit, ja sitten se perustason terveydenhuolto ja sitä sosiaalitoimea, niin sitten onko se niin, että joku kaupunki tai kaupunkiseutu voisi olla omansa, onko niin, että joku maakunta on sopivan kokonen, ja sen takia mun mielestä se sitoutuminen niin kuin johonkin 18 ja sitten lakiin kirjoitetaan, että tulevaisuudessa tätä voidaan muuttaa, ja nyt jo, päävalmistelija sanoi, että se on liikaa, niin eihän siinä ole mitään mm. järkeä. Mä oon Elinan kanssa siinä samaa mieltä, että tämmöistä joustavuutta, että alueella – voisi olla oikeasti niin mahdollisuus tehdä omia ratkaisuja, niin pitäisi mm. olla parempi. Ja sitten tästä, kun alueiden määrästä puhutaan, niin no mun mielestä – sirpatoitus on tosi hyviä näkökohtia esille, mutta – mutta sekin vähän riippuu, että ta tavallaan mikä on se niinku täydellinen Suomessa, täydellinen niinku alueiden määrä. Ja se riippuu hir hirmu paljon siitä, että mistä puhutaan. Et esimerkiksi niinku just öö, niinku erityisen vaativissa toimenpiteissä on selvää, että et niinku no, viisi aluetta on hyvä tulevaisuudessa, niin voi olla ikään kuin vain va yksi, koska kuka tahansa, jos, jos tarvii vaikka kerran elämässä jonkun vaativan leikkauksen, niin herranen aika, ei Rovaniemet Helsinkiäkään ole niinku liian pitkä matka tulla sitä yhtä toimenpidettä varten, jos tietää, että siellä on maailman paras lääkäri, siis paitsi Suomen paras, niin ehkä maailman lääkäri, mm. joka hoitaa sen homman niin kuin sutjakkaasti. Ja sitten toinen puoli on se, että, että, jos puhutaan sitten taas niin kuin palveluista, niin silloin taas 18 maakuntaa voi olla itse asiassa aika vähän, koska silloin pitäisi olla aika lähellä ihmistä ja, ja miettiä sitä niin kuin koko elinpiiri asiaa niin kuin ihan, ihan, eri tavalla. Ja, ja toisaalta sekin on niin kuin semmoinen kokonaisuus, ihminen on kokonaisuus, että, että, että miten hoidetaan tavallaan To, mahdollisesti mielenterveysasiat kuntoon ja, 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 ja siinä rinnalla terveys. Että, että siinä mielessä niin alueesta lähtevä ja ihmisestä lähtevä lähestymistapa olisi mun mielestä ää, parempi. Ja tähän joka tarpeuksessa tarvitaan, kun meillä nyt on vaikka ne viisi aluetta, missä on tätä erityisen vaativaa, tai sitten niitä on se 18 tai 20 tai 12, niin joka tapauksessa niiden välillä vaaditaan työjakoa. koska niissä kaikissa ei tehdä kaikkea tulevaisuudessakaan. Mutta mä oon ihan samaa mieltä siitä, että, et jos me puhutaan vanhuspalveluista, päihdepalveluista tai jotain muuta, esimerkiksi niistä palveluista, joissa ihmisen tulee käydä joka päivä hakemassa vaikka korvaushoitoa tai jotain lääkkeitä, mm. niin se on ihan eri asia kuin se, että sä käyt kerran elämässä jossain leikkauksessa. Ja tämä, mittasuhde pitäisi nyt erottaa. Yritetäänkö tässä nyt liian iso kehikkoa sitten ylhäältä päin työntää tähän Suomeen, että pitäisi just sitä mieltä, että tämän nykyistä mallia kehittää just joustavamme aluekohtaisesti, et nythän on just näitä Exote ja muita kokeiluja ollut, niin kuin, mitkä on ollut ihan onnistuneita. Ne Oletteko just sitä mieltä, että niitä pitäisi kehittää ja niinku paikallisempia ratkaisuja? No siis mä oon ehdottomasti sitä mieltä. Sen takia niin kun tässä tuli todettua, että, että nämä Suomen sote-kustannukset nyt ei kuitenkaan ole mitenkään räjähtämässä. Tai eivät mm. ole räjähtäneet itsespäin vastaan. terveysmenotoin terveysmenot niin kun, tai terveysmenojen kasvu on saatet, taitettua jo kymmenen vuotta sitten. Kun moni puhuu sitä, että tässä on nyt kymmenen vuotta yritetty vatkata ja, ja tehdä sote -uudistust. No joo, pitää paikkansa, mutta että vaikka me, niin me tai aikaisemmatkaan kansanedustajat eduskunnassa ei ole ikään kuin saaneet mitään aikaan, niin – siinä taustalla alueella on tapahtunut vaikka mitä. Et, et ehkä nyt tilanne onkin se, että et vähän niin kuin aika on ajanut jättiuudistuksen ohi. Homma on lähtenyt oikein hyvään suuntaan. Niin kuin Sirpa sanoo, kymmenellä alueella 18. Ollaan jo muutamia vuosia sitten, tai niin kuin ollaan tällä hetkellä paraikaa pistämässä pystyyn tämmöistä niin kuin suurempien hartioiden aluetta. Hyvä on, katsotaan mihin se johtaa. Ja annetaan sen tavallaan kehittyä niistä väestön tarpeista käsin siellä alueella. Ja, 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 katsotaan erityisesti siinä rinnalla, että mitä teknologia tuo tullessaan, koska se tulee mullistaa tämän, niin kuin tavallaan tämän palvelukentän myös niin kuin hyvin valtavasti seuraavan kymmenen vuoden aikana, jos le vaan annetaan tilaa. Siis ja mikä on, voisi olla esimerkki tästä? No kohdista? esimerkki se, että, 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 jos nyt mietitään sitä, että, että, jo nyt on olemassa palveluita, yksityiset tarjoaa, että sä voit vaikka chatissa lääkärin kanssa uusia sun Niin tällaisen palveluunhan marginaalikustannus on niin kuin käytännössä muutama Jaap. euro no tällä hetkellä taitaa mitä 30, mitä ne ottaa, mutta ihan sama, mutta se on kuitenkin hyvin pieni. Niin tämähän, kun, kun tota, mennään tällaiseen suuntaan, että voidaan niin etäpalvelut käyttää ja sitten saatte sinä sit päivänä, kun tulee palvelurobotteja enemmän, niin, niin, tavallaan se palvelutyön marginaalikustannus menee niin paljon alaspäin, että se tavallaan tulee ratkaisee sitä niin sote sotepommia jo aika paljon itsestään. Ja sitten meillä on tietysti niin kuin, äh, itse asiassa aika paljon tästä sotessa nyt yleensäkin on kyse siitä, että nyt tästä ei Sirpa tykkää kyllä, mutta, mutta, siis paitsi että johtamisongelma, niin siitä, että tämä on itse työmarkkinakysymys. Et, siis, et, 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 kaksi asiaa. Et, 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 et jos lääkärille maksetaan hirmu paljon, niin sit se kertoo siitä, että lääkäreitä on ehkä liian vähän. No saadaanko lisää lääkäreitä? Mitä lääkäriliitto sanoo? Ei saada. No, okei. Okay. No pitäisikö sitten sopia niin, että esimerkiksi niin kun, ö, kello 16 jälkeen ei alkaisi heti tuplapalkka tai kolminkertainen palkka tai minkälaisia erilaisia tota, sopimuksia onkaan, vaan mitä jos niin normallakin ihmisellä niin, tai missä tahansa työssä, niin yleensä kello 16 jälkeen vielä tehdään normaali palkalla töitä, että, että otettaisiin vaikka se niin kuin ikään kuin kalliimpi työtunti, niin, niin vasta sitten tunti tai pari myöhemmin, niin tämä jo itsessään ratkaisi tämän. No, Soinivaarakin tuossa kirjoitti, että, että, että no, tait, en, enpä viittaakaan Soinivaara, kun en muista niin. tarkkaan, mitä hän kirjoitti, mutta, että, mutta, mutta ihan niin kuin tällaisella perusmatikalla, että jos sä otat niin kuin 200 lääkäriä lisää, niin me saadaan sillä niin kun ratkaistuu tavallaan se, se perusterveydenhuollon pullonkaula ongelma, että ihmiset ei pääse hoitoon. Siis niin, saadaanko ni... me silloin enä, en, enemmän siis niin kuin palvelun tarjoajia tai siis palveluja, että on nopeammin päästä sinne hoitoon, mm. lyhyemmät jonotusajat, onko tämä se, mihin tämä... No tämähän on se yksi tosi keskeinen asia, että et kyllähän me erikoissairaanhoitohan meillä on maailman huippua eikä siinä mitään, mutta ongelma on nyt se, että kun monessa kunnassa kerta kaikkiaan kustannussyistä säästetään siinä perusterveydenhuollossa sen takia, että ei riitä rahaa ikään kuin kaikkeen, satsataan tai no sitten menee... Kun kuntayhtymän kautta sitten rahat sille erikoissairaanhoitoon ja perusterveydenhuoltoon ei ole pystytty panostaa, kun sitten taas potilaita menee herkästi sinne erikoissairaanhoidon puolelle, jotka voitaisiin hoitaa siinä ikään kuin kokonaisvaltaisesti jo siinä perusterveydenhuollon puolessa eikä mennä sinne kalliisiin toimenpiteisiin ja näin. Niin, jos tähän niin varsinkin ennaltaehkäisevään työhön saataisiin saavistuksen verran satsattua, niin sillä eurolla saataisiin tavallaan niin paljon enemmän hyvää aikaiseksi ja ihmiset ei ehtisi jos sairastua kovasti siellä jonossa. Niin tästähän on kyse, että saataisiin sinne perusterveydenhuoltoon lisää resursseja. Mutta että tässä tulee tosiaan tämä tuomaan paljon lisää, mutta että ennen kaikkea se on myös siitä kyse, että miten me organisoidaan tämä työ paremmin, parempaa johtamista ja se, että lääkärit voisivat myös silloinkin, kun lähdetään vaikka nyt siitä lääkärimäärästä, mikä on, että he voisivat keskittyä aidosti siihen lääkärin työhönsä ja siihen omaan erikoisosaamiseensa sen sijaan, että he, he, kestää vaikka 30 minuuttia käynnistää ensin ATK-laitteet ja, ja, sitten tota, toimia sihteerinä siinä välissä. Että, että siis tämä on työn tehostamisesta kyse myös. Tähän nyt tuli monta asiaa <laughs> <laughs> mieleen, mutta mä aloitan siitä, että että meillä yksi keino, millä aina erikoissairaanhoito on puututtu vuosikymmen sitten tai kaksi vuosikymmentä sitten, oli hoitotaku. Tätä samaa mallia voitaisiin myöskin toteuttaa perusterveydenhuollossa. Eli on joku aikamäärä, minkä aikana ihmisen pitää päästä hoitoon. Tai milloin pitää saada ihminen kiinni, että pääsee hoidon tarpeen arviointiin ja sitten sen jälkeen operaatioihin ja Tämä on järjesteltävissä ja sen takia sinne no, voidaan sitten määritellä. Onko nykyään tarpeeksi niin henkilökuntaa ja resursseja jär no, no, järjestää tämmöinen? Koska sen lisäksi, että meillä on, kyse on aina ihmiset mieltä, että se lääkäri on se juttu. Meillä on erittäin hyviä kokemuksia niistä työjakoelementeistä, missä hoitajien ja lääkärien työjakoa muutettu. Koska hoitajat monesti pystyvät vastaamaan niihin kysymyksiin, niin mm, nyt ohjataan lääkärille. Toinen vielä isompi kysymys on se, että jos meidän sosiaalitoimen puoli pystyisi toimimaan paremmin, niin ihmiset ei hakeutu sinne lääkärille. Koska monia ikäihmisiä erityisesti hakeutuu sinne lääkärille, koska se on ainut, johon ne tietää ja voi soittaa. Kun jos siellä olisi ollut kunnon niin kuin vanhushoiva katsomassa sen tilanteen etukäteen. Tietäisi, mitä apua ne tarvii, Tietäisi, minkälainen niiden ruokahuolto on. Miten niiden kaikki muu elämä toimii. Niin voi olla, että ne ei tarvitsisi niin paljon lääkäriä. Ja tämä sama toimii itse asiassa, jos ajattelee tämmöisiä moneongelmaisia perheitä, joissa tarvitaan sosiaalityön puolta. Mutta sitten kun yleensä se ei, jos ei se ole riittävä, niin sitten yhtäkkiä se kaatuu sinne terveydenhuollon puolelle. Ja, ja sen takia nämä pitää olla niinku yhdessä samaa aikaisesti. Hmm. Mutta vielä siihen alkuperäiseen hmm. kysymykseen. Niin sen lisäksi, että meillä on niin kuin tätä, mietitty tätä rakennetta ja muuta, niin mulla on huoli tästä niin kuin ajattelumaailmassa tällä hetkellä. että Meillä on muut pohjoismat plus Viro, jossa siirretään niin kuin kunnille lisää tehtäviä. Ajatellaan, että ne kuntapäättäjät, jotka on tähän mennessä noin sata vuotta pystynyt hoitaa, että meillä on niin kuin, koulutusjärjestelmä järjestetty – sosiaalitoimi, terveydenhuolto, meidän vesihuolto, kaikki on järjestetty niin, että kunta päättää, päättää. Niin miten yhtäkkiä ne ei osaa nyt tehdä yhtään mitään? Vaikka nämä sairaanhoitopiiretkin on niiden kuntien päätöksellä ja kuntien rahoittamana siellä olemassa. Ja sen takia mun mielestä ajattelu, että nyt näiden kuntayhtymien, nykyisten kuntayhtymien tai suunnitellaan olevien kuntayhtymien pohjalta aloitetta sitä ja mietittäisiin, missä on sopivan kokoiset alueet. Et mun mielestä on vaan vähän kummallista ajatella, että yksi kaupunki, Helsingissä on aika monta kaupungin osaa itse asiassa suurempia kuin muutama maakunta kokonaisuudessaan. Ja sitten Helsingin kaupungilla tai Tampereen kaupungilla ei ole mahdollisuutta tuottaa mitään, ei osallistuu mitenkään mihin so, mihinkään sote tekemiseen, kun sitten paljon pienempi maakunta joutuu hoitaa kaiken. Että ei ole oikeasti niin kuin niin Eli siis näette, että maakunta on vähän turha väliparos siinä välissä vai tuoko se teemmeistä mitään niin kuin lisää tähän, jos puhutaan sitä, että miten asiakas pääsee sinne palveluun ja miten meillä pysyy kustannukset? No nythän Kurissa. siis onhan se näin, että tässä uudistuksessa nyt jos lähdetään siitä, että tämä niin sote-keskus, Mm. On niin kuin se ikään kuin korvaa, korvaa, korvaa tota, terveyskeskuksen ja se on niin kuin tavallaan se vastaanottopiste. Ja, ja kun lähdetään siitä, että, että tota, ö, et, et maakunta toimii järjestäjänä ja tuottajia voi olla monia, niin varmasti niin kuin, ö, suurilla alueilla, tai missä on paljon väestöpohjaa, niin syntyy paljon sote-keskuksia. Hyvä on. Vaikka nyt puhutaankin siitä, että käytännössä markkinan valtaa tulevaisuudessa vain pari toimijaa ja, ja tilannehan alkaa olla jo itse asiassa nyt aika lailla se mutta se, että mitä se sote-keskus tekee sitten se vastaanotto sen jälkeen, niin se onkin sitten se eri kysymys, että kun asiakas saadaan sisään, joo varmasti kyllä. Mutta sitten mitä jos onkin niin, että, että siinä sote-keskuksella onkin kannustin siirtää asiakas aika pian erikoissairaanhoidon puolelle. Eikä sitten tai välttämättä hoitaa edes niitä tehtäviä, mitä Suomessa moni terveyskeskus tekee. Erityisesti alueilla, missä on pitkät matkat sairaalaan, niin siellä terveyskeskus on itse asiassa saattanut hoitaa jo niinku aika ikään kuin jo monimutkaisiakin toimenpiteitä ennen kuin asiakas joudutaan sitten siirtämään tai potilas joudutaan siirtymään äh, siirtämään eteenpäin. Että et tavallaan se hoito on päässyt joo, mutta mikä on sitten se hoitoketju sen jälkeen? Ja tämähän on se kysymys. Tämä äh, integraatio, mistä on nyt puhuttu, nyt tämä on tällainen sote jargoni niin Sirpa puhuu sen paljon mukavammin tuossa äsken, eli se, että, että miten niin ihmisestä pidetään huolta kokonaisvaltaisemmin, niin sehän on se niin kuin, tavallaan se juttu, että ei pompoteltaisi paikasta toiseen. Ja, ja, ja ikävä kyllä nyt tässä ratkaisussa on näin, että, että kun se rahoitus on kuitenkin menee ikään kuin, niin kuin poikki. Et, et, et jos sulla on yksityinen sote-keskus esimerkiksi, niin tota, sillä saattaa olla kannustin ottaa asiakas sisään, ilman muuta saa kapitaatiokorvauksen siitä, mutta se ei välttämättä saa juurikaan lisäkorvausta enää siitä, että se hoitaa sen asiakkaan. Ja, ja tähän tota, voidaan keksiä ja ollaan keksittykin ja funtsitaan erilaisia ratkaisumalleja, mutta mut totuus on se, että niin kauan kuin se on pitkälti urakkapalkka siinä taustalla, niin, niin silloin se sote kannustin on se, että kerätään vain mahdollisimman ja asiakaspohja, mutta sitten hoito on, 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 vähän eri asia. Niin siis just tuossa tällä hetkellä pöydässä olevassa ehdotuksessa, niin just nuo kapitaatiomaksut, niin eikö ne perustu just siihen asiakasmäärään? että kun terveyskeskukseen rekisteröityy asiakas, niin sitten se saa sen kiinteän kapitaatiokorvauksen ja sitten mahdollisesti, jos on jotain raskaampia erikoishoitoa, niin voidaan sitten jyvittää myös. Eli just, toi kan, just puhutaan noista kannustimista, minkä otit Elina siinä esille, niin onko tässä nyt niin pöydällä olevassa mallissa, tuleeko siinä ongelmia just tuohon, että ei ole kannustimia panostaa siihen hoidon laatu, vaan just siihen, että mahdollisimman moni asiakas tulisi jonkun terveyskeskuksen alle palveluihin, jos meillä on vaikka joku yksityinen taho tai sitten laitos siellä on pelkoa ylihoitoon sekä alihoitoon. Mm. Jos ajattelee, että ajattelisi bisnestä, niin tietenkin olisi mahdollisimman järkevää ottaa erityisesti niitä asiakkaita, jotka ei tarvi hoitoa. Esimerkiksi ne ihmiset, jotka on työterveyshuollon piirissä, niin se, että ottaa sellaiset listoilleen, niin niistä saa sen korvauksen – vaikka ne ei välttämättä käy siellä moneen vuoteen. Tässä on ajateltu semmoinen malli, että niistä erityyppisistä ihmisistä saat erilaisen korvauksen. Ja tässä kohtaa se tietosuojakysymys on kyllä vielä mun mielestä kesken. Että miten voidaan yhtäkkiä ruveta luokittelemaan ihmiset? Että okei, että nyt Matti Möttönen on työtön ja, ja pitkäaikaissairas ja vähän päihdeongelmainen, niin siitä tulee tämmöinen korvaus. Mutta kenelle se tieto jaetaan? näistä ihmisistä ja niiden mukaako sitten. Ja siihen on jotenkin viitattu, että onhan nytkin niissä valtionosuusjärjestelmissä erilaisia kriteereitä, mutta ne on tällä hetkellä alueellisia. Kun esimerkiksi tiedetään, että Kainuus on vaikka pitkäaikaissairaita, kansanterveys, niin näitä tämmöisiä sairauksia, niin sinne on maksettu enemmän valtionosuutta. Mutta ei henkilö Asiakas, asiakkaalta tai potilas potilalta, ja sinne sotekeskus sotekeskukselta. Ja tämä on sellainen kysymys, mikä ei ole, ymmärtääkseni sitä ei ole kyllä vielä edes kunnolla käyty läpi, mutta tämä on se ongelma, että a, otetaan niitä, jotka, jota siitä ei hoideta loppuun, niin kuin Elina sanoi, että hoito ei viedä, tai sitten hoidetaan yli, että jos ruvetaan saamaan korvasta siitä, että niitä lähetetään eteenpäin tai erilaisia tutkimuksia tai muuta, niin sitten se taas kääntyy toisinpäin. Niin, eli tavallaan se korvausperuste on just aika ratkaiseva siinä, että millaiset kannustimet näillä palveluntuottajille sitten on. Joo, ja sitten tässä on yksi todella tärkeä asia se, että kun moni nyt on sitä mieltä, ihan oikeutetustikin sitä mieltä, että kun meillä on sillä tavalla niin varsinainen kaksijakoinen järjestelmä. Et meillä on toisaalta niin kuin ihmiset, jotka nykyisin on siis työterveyshuollon piirissä, tai joilla on tarpeeksi omaa fyrkkaa, tai, tai joku muu maksaa heille tota, ö, vakuutuksen, niin he tavallaan niin kuin kuin pääsee yksityisellä ja pääsee niin kuin nopsaa hoitoon. Ja sitten meillä on niin kuin muu porukka, joka välttämättä ei pääse niin nopeasti, tai on joka tapauksessa vain kunnallisen ja, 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 ja tota, julkisen ö, palveluntuottajan ö, ikään kuin armoilla, mikä nyt ei ole välttämättä kaikissa tapauksissa ollenkaan huono asia sekään. Niin, niin oli miten oli, niin, niin tota, moni argumentoi nyt sen puolesta, että nyt tehdään tämä sote että tämä kahtia poistuu. Mutta eihän se ole poistumassa mihinkään, Ei. koska siis tässähän nyt niin joka tapauksessa on näin, että lähtökohta on se, että, että kapitaatio on alhaisempi semmoisista henkilöistä, joilla on se yksityinen vakuutus tai jotka ovat työnantajan maksaman vakuutuksen eli työterveyshuollon piirissä. Niin, niin tota, Sehän katsoo siinä, koska onhan nyt selvää, että, että tota, vaikka se olisikin sama vaikka paikkakunnalla yksi ainoa yksityinen toimija, joka tarjoaa sitten näitä eri palveluita, sillä on sote-keskusta, sillä on työterveyshuoltoa, niin kyllähän se osaa pistää jonot sen mukaan, että minkälainen rahapottista asiakasta seuraa ja, ja tota, kuinka paljon hänen kannattaa tehdä mitäkin toimenpiteitä, että miten siitä korvataan ja näin. tähän on tapahtunut nyt jo, öö, mm. niin kuin nähdään näissä valinnanvapauskokeiluissa, että, että jos on yksi toimija, mm. niin se ikään kuin laittaa eri jonon tälle, valinnanvapausjonolle ja, ja tota sit eri on sille, että jos tulee asiakas, joka maksaa omasta pussistaan tai vakuutus seuraa perässä. Tähän on ihan loogista, eikä siinä mitään, eikä siinä mun mielestä sinänsä mitään pahaa, mutta että ei nyt kuviteltaisi, että tällä uudistuksella nyt ikään kuin tämä nyt joku äm, tällainen superuudistus, joka poistaisi tämän jaon, koska niin, se ei tule poistumaan. Niin, tasa-arvokysymys, että meillähän on, vaikka sanottiin, että on kustannustehokas, niin tämä on myös todella eri arvostoja järjestämään, että niin työterveydenhuolto, sitten meillä on on ylioppilainen terveydenhuolto ja näin, mutta sitten on julkinen puoli, mihin menee kaikki muut. Ja siellä on sitten ne, niin kuin, mm. ö, missä joudutaan jonottaa, ja se on myös se niin kuin ongelma, että se, miten se asiakas saa sitä palvelua. Niin, ja sitten niin. tässäkin vielä, tässäkin mä käytin nyt tätä niin kuin ikään kuin tätä hyvin toimeen tulevaa ja, ja työssä käyvää porukkaa esimerkkinä, mutta sitten otetaan tämä toinen niin. pää, jos on just vaikka ö, päihdeongelmia tai moniongelmaisia perheitä tai näin, niin ei en kyllä pitkää ole siellä sote-keskuksen asiakkaana, kun eihän siellä niinku riitä, riitä paukut eikä mahdollisuus auttaa heitä, että heidät siirretään sitten suoraan sinne liikelaitokseen. Niin me ollaan niinku tavallaan takas lähtöpisteessä erona se, että meillä on ne maakunnat ää, arvioiden mukaan, valtiovarainvaliokunnassa kuultujen asiantuntijoiden mukaan, niin tämä tulee lisäämään kustannuksia. Eli me maksetaan enemmän veroja, meillä on edelleen eriarvostava järjestelmä, ja sitten meillä on maakunnat. Ja tässä tulee sitten käymään niin, jos katsoo naapurimaat Ruotsiin, vaikka siellä se itse asiassa ne, hyväksytään ne sote-keskukset, täällähän ne vaan ilmoittautuu että tämä on vielä niin kuin jyrkempi järjestelmä, niin nehän, nehän menee just niille alueille, missä ne katsoo, että parhaiten saa niitä potilaita, joita ei tarvitse ihan hirveästi hoitaa. Että siellä on niin kuin monelta alueelta hävinnyt niin kuin kokonaan lähestulkoon tämmöiset palvelut, koska sitten kun ne toimii vielä niin sanotusti samalla viivalla, eli julkinen ja yksityinen niin kuin saa samalla tavalla rahoituksen, niin ei se, ei se julkinen kanssa siellä voi olla jos se pitää samalla viivalla toimia ja samalla taloudellisilla niin kuin kriteereillä, niin voi olla meillä alueita, mistä melkein häviää kaiken, kaikki palvelut. Ja tämmöinen riskikin siellä on olemassa tällä hetkellä. Ja sen takia mun mielestä versio, että meillä jo yhdistettäisiin näitä alueita. Meillä ei tarvitsisi edes sitä liikelaitosta, eihän meillä kunnissakaan liikelaitoksena vaan pyörinne, vaan meillä on niin sote-virasto, jonka alaisuudessa on sitten nämä palvelut. Ja tälläkin hetkellä me käytetään... Koko sosiaali- ja terveydenhuollossa hyvin paljon järjestöjä, yhdistyksiä hoitamaan meidän palveluita tai yksityisiä yrityksiä niin, että ne kilpailutetaan ja ne ostetaan ne palvelut. Ja tämä järjestelmä on toiminut tässä kymmenet vuodet ja mä en ymmärrä, miksei se voisi vieläkin toimia, koska joihinkin kohtiin tarvitaan lisää. Voi olla, että väliaikaisesti voi olla että pidempää. Mm. No näin on ja, ja siis meillä ei varmaan kellään ole mitään sitä vastaan, potilaallon on valinnanvapautta ja asiakkaalla on mahdollisuus valita niin kuin erilaisia toimijoita ja, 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 ja niin ja näin päin pois. Meillä on äärimmäisen hyvin toiminut järjestelmä Suomessa. Kela-korvaukset, joilla voitaisiin luoda tätä valinnanvapautta asiakkaille, se on, kun on mahdollisuus tehdä sieltä valintaa yleensä. Niin nykyisen järjestelmän puitteissa ei tarvita mitään uusia tietojärjestelmiä. Homma voisi olla käynnissä jo tammikuussa. Lisätään kela -korvausta, jolloin sitäkin kautta voidaan purkaa sitä perusterveydenhuollon painetta sote valtakunnallinen, niin kuin on järkevääkin ja, ja, ja tota, sillä hyvä. Ja toinen asia, mitä mitä tuli mieleen tästä palveluiden järjestämistä tai tästä sote-keskusratkaisusta se, että vaikka onkin, no Sirpa käytetään Ruotsin esimerkkiä, no siellähän tätä on yritetty tavallaan kääntää sitä kautta, että on lisätty nimenomaan sitten korkeampi kapitaatio henkilöille, jotka Tarvitsee enemmän palveluita ja jotka eivät ole ikään kuin näitä helppoja potilaita, jolloin saataisiin ikään kuin business case, niin kuin houkuttelevaksi. Mutta sitten ollaan edelleen sen saman kysymyksen piirissä, että jos, jos tota sote-keskus saa kirjautumaan henkilön, jonka kapitaatio onkin vaikka 10 000 euroa vuodessa sen sijaan, että se on 100 euroa vuodessa niin kuin vaikka työssä käyvästä, niin se ei silti poista sitä tosiasiaa, että se sote-keskus saa sen kapitaation siitä, että se asiakas kirjautuu. Hmm. Ja sitten vasta jokainen niin siis se vaan... ei ole se, mihin ei. kannustetaan. Niin, no ei, no siitä saa tietysti pienen osan, mutta... Niin, Kyllä, ja siinä kyllä niin kun osaa varmaan itse kukin laskea sit sellaista niin tästä, että optimointiharjoitusta tehdä, että mitä kannattaa, mm. miten kannattaa ja just toimia. tulee tämä ongelma, että kun pelätään, että keskittyy parille isolle toimille, että just sitten katsotaan sitä riskiä, että jos siellä onkin se uh, kalliimpi potilas, niin sit, kun sulla on iso massa asiakkaita, niin se tavallaan kuittaa sitten se riski, että jos meillä olisi pieniä toimijoita, niin Eikö se sitten taas tule pelkoa, että niinku meillä keskittyy se yhteen kahteen kolme isoa? No näin on, koska tämähän keskittää tätä markkinaa mm. entisestään. Meillähän on nyt tietysti markkinat jo keskittynyt ja vähän odotettu tätä ratkaisua, että ikään kuin suuret toimijat on vallannut, vallannut tota markkinoita. Mutta se, mikä tässä nyt mainostumassa kellakorvauksessa olisi myös se hyvä puoli, että, että se ei niinku diskriminoi sen suhteen, että, että kuinka suuri toimija on. Et jos nyt vaikka haluat mennä, haluat mennä psykoterapeutilla tai, tai äh, haluat mennä vaikka vaan ihan vaan näyttämä flunssaasi, niin kuin mullekin teki selkeästi tarpeen, niin, niin tota, se raha seuraa potilasta, vaikka menisit semmoiselle toimijalle, jos on käytännössä vain yksi henkilö töissä. Siis yksi lääkäri, sun perhelääkäri, tuttu lääkäri tai mitä hyvänsä, tai sun tuttu, psyko, tuttu psykoterapeutti tai mitä hyvänsä. Eli, eli niin kun, jos halutaan todellakin niin kun, saada meille dynaamiset markkinat ja se, että on mahdollisuus myös pienille yrityksille ja pienille palveluntarjoajille ja uusille innovaatioille tulla markkinoille, niin se edellyttää sitä, että meillä on tarpeeksi laaja väestöpohja, eli Suomen kokoisessa maassa koko maa, ja, ja se, että, että ei tavallaan tehtäisi mitään niin kuin ylimääräisiä kynnyksiä sille, että kuka voi tarjota palvelua. Meillä tähän hmm. versioon on, jos ajattelee sitä valinnanvapautta ja miten se voitaisiin tehdä, että rahaseuran potilasta ei ole ihan tällä hetkellä ihan demareille ostettu ajatus. Mutta se versio, mitä nyt jo tällä hetkellä toteutetaan monella paikkakunnalla, on palvelusetelit. Asiakassetelit tai mikä seteli tahansa hmm. järjestelmän nimi onkaan, koska sekin on tämän harjoituksen aikana muuttunut kolmeen kertaan se nimi. Mutta joka tapauksessa ihmiset tunnistaa jo sen, että kotipalveluita esimerkiksi hmm. ostetaan semmoisella. Jotkut ostaa päivähoitoa siis varhaiskasvatusta. Mutta että täällä sote se on ehkä enemmän tuttu siellä niin kuin hoivapalveluissa, että sä saat semmoisen, johon sä sit voit katsoa, että mihin kenen yrittäjän kanssa tämän niin kuin käytät ja sitten ostat sieltä sitä palvelua. Niitä kokeiluja on paljon, ne on toiminut, sitä voisi laajentaa, sitä voisi ottaa sen nyt nykyisen sosiaalipalvelun lisäksi tai sosiaalitoimintojen lisäksi myöskin tälle terveydenhuollon mm, puolelle. Kyllä. Erittäin helppo järjestelmä, siihen on laki olemassa jo, ei mm. tarvitse räjäyttää koko juttua ja keksiä sitä uudelleen. Toinen on se henkilökohtainen budjetti. Siinä on monia puolia, hyviä puolia, kyllä. mutta sekin vaatisi tietenkin kokeiluja. Että sellaiset ihmiset, jotka tarvii paljon erilaisia palveluita, niin niillä olisi se vuosipudjetti, jonka sisällä ne niin sitten voisi itse miettiä, kuinka paljon ne käyttää ja tarvii mihinkin. Mutta siinäkin on oltava backup, koska voihan olla, että joku käyttää se vuosipudjetin puolessa vuodessa ja sitten me joudutaan joka tapauksessa, niin kuin ihmisen perustarpeet on joka tapauksessa hoidettava. Me ei, me ei voida luoda eikä haluta luoda sellaista maailmaa kukaan, että meillä jäisi jotkut ihmiset heitteille. Mutta nämä, vai, nämä kaksi vaihtoehtoa tarjoaa siihen valinnanvapauteen erittäin hyviä vaihtoehtoja. Yhden sanon vielä, vaikka vantaa kokemus tästä näin niin kuin läheltä. Et jos, ja kun siellä on testattu nyt semmoista versiota, että jos ne Vantaan kaupungin terveysasemat on täynnä, niin sit sulla on oikeus mennä jonnekin muualle terveysasemalle. Ja se on ymmärtääkseni toiminut erittäin hyvin. tähän on ikään kuin se hoitotakuu perusteluiden mitä tässä on. Niin Mutta niissä tapauksissa ni niin se Vanta on kuitenkin tsekannut ne paikat. Että et se ihminen ei voi mennä ihan minnekään vaan. Että et siinä on jollain tavalla joku laatutakuu. Että sen täytettävän niin semmoiset yleiset kriteerit. Niin, semmoinen laatu, laatu mm. tai millä se Kyllä, joo, Niin, se tarkoittaa siis tietysti sen hoidon laatua. Se tarkoittaa sitä, että se firma on maksanut verot. Se tarkoittaa, että siellä on niin kuin, riittävä määrä työntekijöitä paikalla ja kaikkea muuta. Että sehän on niin kuin, iso paketti, mistä se laatu koostuu. Joo, keskustelu jatkuu varmasti sotesta vielä pitkään ja saa nähdä, saadaanko tällä hallituskaudella vielä maaliin. Kommentoikaa ja jakakaa omia ajatuksia, mitä teillä herää tästä sotesta ja osallistukaa keskusteluun. Kiitos meidän vieraille. Kiitos tosi paljon. Kiitoksia paljon.